Kalle, kiitos. Niin. Vuorossahan on sitten Lagotto, Sirpa Jääskeläinen ja Ambra. Valmistautuvat Petteri ja Vintti, Marja ja Uuno sekä Paula ja Nova. Ja sitä nollarataa odotellessa vielä. Meillä on nollat tiukassa. On. Mutta on tässä vielä kuule 20, joo taitaa olla pari minuuttia vielä jäljellä. Kyllä tulee. Siellä mennään ihan virheitä takia, kyllä. Keinu. Tänne! Eteen! Hyvä mielenkoira. Se on aina kaikki niin hyvin. Hyvä Sirpa! Tänne on hassu, kun on tällaisia 57